Kauanko tällä vitun paskalla kestää sulaa? Sulaa! Okay, nyt me trollataan Olavia. Olavi! Olavi! Moi! Sinä olet tyhmä vittupää. Tippuko ne vitun vammane? Okei, hökäle. Mikä on höksy sun lempiruoka? Kurkku. Tykkäätkö sä kebabista? Joo, on se aika hyvää. Kebab ranskalaisilla vai Iskender kebab? Iskender on 5-5. Kiitos haastattelusta. Joten täällä on näissä kulmissa tämmöstä vitun paskaa. Ja mä siivosin täällä taloa ja tää on niinku ainoa asia, mä en saa tätä vitun paskaa millään helvettiin. Mä heitin tähän vinegar cleaneria, ikkunanpesuainetta, tää on sekoitusta jotain kotiapilan kukkaa, pairia ja pyykinpesuainetta. Joten nyt me tsekataan lähtee jo tästä niillä paska irti. Rätti sanoo hyvin hyvin vahvasti, ei tolla ei ainakaan lähe. No, entä harjalla? Miksei se lähe, vammanen? Kello on 23.55, eli kohta 12. Mä päätin, että nyt pitäis varmaan pestä tää pelituoli. Meitsi pesee tän nyt. Me isketään siihen nyt vaan vittu pyykinpesuainetta tälleen. Opoti hoi. Ja toivottavasti tulee puhdasta. Joten, vähän sumusta on, mutta täällä se pelituoli nyt istuu saunassa ja se toivottavasti lämpiää siitä. Kello on 2.41 ja me tehdään mokkapaloja. Mihin muuhun kellon aikaan kuuluisi tehdä muka mokkapalo? Nyt se lähti irti. Siellä sulla on rasva. Isä. Siim. Hyykeri. Kaakeri. Kookeri. Bro. Tässä on tää meidän allas. Miks sä paskan sit sinne? Mitä vittua arsi? Kello on 3.06 aamulla. Mitähän normaalit ihmiset tekee? Varmaan mokkapaloja. I think I made a puppy. Poop in pants, no diaper, that's funny. Me päätettiin äsken, että meidän pitää tehdä ihan vitusti tota kastiketta. Niin saadaan semmonen kunnon kastikehirmu siitä. Joo, me kustiin tää homma, pistettiin ihan liikaa kahvia. Tää ei oo enää kastiketta, vaan tämmöstä lillua. Me katsotaan yhdessä täällä Walking with Dinosaurs. Arsi kattoo jotain muuta. Me täällä kattellaan Walking with Dinosaurs. Täällä nää meidän mokkapalat nyt on. Me epäonnistuttiin tossa. Toi ei niinku yhtään jäähtynyt, se maistuu vaan vitusti kahville. Joo. Kello on 4.22. Arsi kattoo tän TikTokkei. Ja Osku tipahti. Se hävisi tän videopeli. Täällä näin me tehdään pastaa. Täältä tulee pasta carbonara. Mitä vittua, Osku? En mä tiennyt, että sä oot muija. Sä tiskaat. Auttakaa, mut on kidnappattu. Tosiaan halutaan tehdä jauhelihakastiketta, niin tuotiin jauhelihaa tänne saunaan. Niin kohta se sulaa vähän nopeemmin. Toimii. Tässä on tosiaan meidän mutakakku. Se ei ole vieläkään se kastike kunnolla jähmettynyt siihen. Se on ne ollut tässä yön yli vaan pöydällä. Eikö se ole herkullisen näköistä? Okei, Olavi. Me haastatellaan sua nopeasti. Mitä mieltä, Olavi, sä olit mokkapaloista? Aika paskaahan siitä tuli. Okei, mitä mieltä olit Arsista ja mikä on sun MP Arsista tän jakson aikana? Arsi on ihan hyvä hahmo, mutta Jusu-sarjan 3. tuotantokauden Arsiina oli parempi. Sama kysyä, Olavi, ootko sä suhteessa tällä hetkellä? Ihan sinkku, että muijat voi pistää viestiä. Kiitos, kiitos. Meillä on täällä marsut. Tässä on meidän vitun vanha pippuri. Kelakka, että mä uskalsin tulla noin lähelle marsuja. Oho, se jäi vaan lagaa. Se lagaa, se on menossa alas noita rappusia, mutta se jää lagaa. Tää on nyt näitä Matrixin glitchejä. Matri, ne hyyty.
Haluaisitko haukkumaan marsuja? Näistä paska, Olavi. Ne pelkää sua, vammanen. Tää on ihan vitun jäässä. Se on tästä päältä sulanut, kun se on ollut siellä saunassa. Me ollaan katsottu Walking with Dinosaurs varmaan tunnin. Niin, me ei saada sitä leikattua, joten nyt mä näytän, mitä kuuluu tehdä tällaisessa tilanteessa. Tää tähän kiukaalle, kunnes se on sen verran kuuma, että sillä saa leikattua sen vitun paska. Se ei hellalla. Hei, mä haen vein, tai ton vitun vasaran. Tää toimii, mitä vittua. Noin! Se toimii! Siellä se menee nytte. Mä tykkään, mä tosin tässä ihan pari, tai niinku tyyli toissapäivänä. Tai eilen, ja tuolla ei oo ihan vitun likasta. Tuolla on taas vitun monen tiskivuori. Noin. Mitä imuroida tää uudestaan? One dinosaur that specializes in defense is the extraordinary Ankylosaurus. They are evolved to withstand attack even from giant predators like Tyrannosaurus. Meillä on täällä kasviksiakin. Tästä tulee soossi. Siinä on perunoita ja sit pitää pestä tää liesi taas. Tää todistaa, että naiset on huoria. Toi naisdinosaurus vaan huutaa tuolla viikkokausia, että se sais vähän munaa. Ja vittu se dinosaurus, joka menee paneen sitä, on vitu simp. Nyt ne panee ne tyrannosaurukset. Ne harrasti nyt seksiä, nyt ne on niinku seksitorkuilla. En haluis flexaa, mutta saisiko tosta valoa? Me poltettiin perunat.